Yes, eli lämpimästi tervetuloa vielä mukaan tähän meidän imetysmyönteinen työpaikka webinaariin. Sanon vielä tässä uudestaan, kun nauhoitus saatiin päälle, eli mä olen tosiaan Susanna Bergendahl, mä työskentelen Mothers in Business-järjestössä viestintäpäällikkönä. Mä olen täällä tänään hostaamassa yhdessä Imetyksen tuen kanssa tätä meidän webinaaria. Ja käytännön asioista tähän alkuun sen verran, että käydään tätä webinaaria läpi sillä tavalla, että pidetään nämä meidän puheenvuorot ensin. Chattiin on koko ajan mahdollista laittaa kysymyksiä ja kommentteja ja me palataan niihin sitten tässä webinaarin lopussa viimeistään. Ja Heidi tuossa vähän lupasi, että jos sinne tulee paljon semmoisia lyhyitä kysymyksiä, mihin on helppo chatissa vastata, niin hän voi käydä sinne sitten kanssa kommentoimassa. Mutta lopussa on mahdollista sitten ihan avata mikkiäkin ja miksei kameraakin ja tulla meidän kanssa sitten yhdessä keskustelemaan ja kyselemään lisää. Ja tarkoitus on tosiaan, että tästä webinaarista tulee tallenne, jos ei tekniikassa tule mitään häikkää. Ja lähetetään tämä tallenne myös teille kaikille osallistujille ja ilmoittautuneille. Ja lisäksi laitetaan tuonne MIPin YouTube-kanavalle se sitten näkyviin, niin voi palata näihin sitten myöhemminkin. Ja eikö vaan, että pystytään nämä slaidit myös lähettämään kaikille, ei ole varmaan siihenkään mitään estettä. Tuuli-Annika siellä nyökyttelee, niin niistä tulee usein kysymyksiä, niin voidaan laittaa nekin sitten jälkikäteen tulemaan. Mutta meitä on täällä tänään 3 koppala, voidaan ottaa tämmöinen esittäytyminen tähän alkuun. Eli mä oon tosiaan Susanna, mä tuun Mothers in Business-järjestöstä ja MIBistä ehkä tähän sen verran, että ollaan tämmöinen urahenkisten äitien järjestö. Meidän järjestön tavoitteena on rakentaa perheystävällisempää ja tasa-arvoisempaa työelämää. Tarjotaan äideille mahdollisuuksia osaamisen kehittämiseen ja verkostoitumiseen. Ja meillä on MIBissä tämmöinen yhdenvertaisesti perhevapailla hanke meneillään, missä on itse tällä hetkellä töissä, ja hankkeessa meidän tavoitteena on rakentaa semmoista perhevapaa-myönteisempää työelämää ja kehittää niitä työpaikkojen perhevapaa-käytänteitä ja myöskin kannustaa vanhempia sit jakamaan perhevapaita tasaisesti. Ja keitäs meillä on sitten Itusta tänään paikalla? Hyvää huomenta kaikille. Mun nimi on Heidi Kervinen. Mä työskentelen toiminnanjohtajana Imetyksen tuki ry:ssä. Me ollaan vertaistukeen keskittynyt yhdistys. Meillä on 400 koulutettua vapaaehtoista vertaistukijaa ympäri Suomen. Ja vuosittain me tuetaan noin 20 000 perhettä imetyksessä ja vanhemmuudessa. Meillä on myöskin imetys.fi-sivusto. Siellä on paljon tietoa imetyksestä ja kaikista erilaisista vaiheista sitten pienen vauvan kanssa, ja sivusto on tosi kovasti käytetty. Siellä on miljoonia selailukertoja vuodessa. Varmaan monet teistäkin on siellä ehkä jossain vaiheessa vierailleet. Tosi mukavaa olla täällä tänään. Jatketaan tästä eteenpäin. Lämpimästi tervetuloa minunkin puolesta. Minä olen Tuuli-Annika Kuusaari, myöskin Imetyksen tuesta. Tällä hetkellä siellä toimin vapaaehtoistoiminnan koordinaattorina ja olen itse kätilötaustainen ihminen. Mulla on sellainen noin 10 vuoden kokemus sekä imetysohjauksesta että imetyksen vertaistuesta, niin nämä asiat on sitten minun osaamisalaa täällä tänään. Lähdetään vaan sitten suoraan asiaan. Jes, mahtava juttu. On kiva olla teidän kanssa tänään täällä yhteisen tärkeän asian äärellä. Ja lähdetään liikkeelle ehkä siitä, että miksi siitä imetyksestä pitäisi työpaikalla puhua. Imetys on ehkä semmoinen asia, että mitä ei ole niin totuttu jotenkin liittämään työelämään. Ajatellaan ehkä, että se on vähän semmoinen niin kuin yksityisen elämän piiriin liittyvä asia. Mutta sitten kun katsotaan ihan vaikka tilastoja, niin yllättävän moni työelämässä oleva äiti vielä imettää lastaan, ja puhutaan kohta perhevapaa-uudistuksesta vähän ja siitä, että miten tämmöinen iso niin kuin lainsäädännöllinen muutos voi tuoda yhä enemmän niitä imettäviä vanhempia työelämään. Mutta sen lisäksi mä ajattelen, että vanhemmille myös niin kuin työ- ja perheen yhdistäminen on nykyään entistä tärkeämpää, että ei haluta valita sen uran ja perheen välillä, halutaan panostaa molempiin ja halutaan ehkä löytää sellainen tasapaino niiden välillä, ja joskus se voi tarkoittaa sitä, että halutaan myös imettää lasta pitkään, mutta ei silti haluta tinkiä niistä omista
urahaaveista ja ehkä sitten palataan vaikka varhain perhevapailta takaisin töihin tai yhdistetään perhevapaita ja töiden tekemistä ja siinä voi sitten kuulua se, että myös imetetään sitten vielä sitä lasta. Ja työelämässä ei ehkä välttämättä aina perinteisesti olla oltu kauhean perhemyönteisiä, saatika sitten niin kuin vauva-myönteisiä, että perinteisesti äidit on ollut Suomessa aika pitkään siellä kotona, vauvat on ehkä pysyneet siellä kodin piirissä, ja ei ole ehkä niin kuin monellekaan työpaikalle luotu vielä semmoisia käytänteitä, jotka sitten mahdollistaisi työ- ja perheen yhdistämisen tarvittaessa sitten vaikka jo siinä kohtaa, kun vauva on pienempi ja häntä vielä imetetään. Ja halutaan lisäksi tänään puhua myös siitä, että se imetyksen jatkuminen, kun vanhempi palaa töihin, niin se on myös työnantajan etu. Eli tulette tänään kuulemaan vähän perusteluja sille, että miksi työnantajan kannattaisi tähän aiheeseen sitten panostaa. Mutta jos lähdetään liikkeelle täältä perhevapaa-uudistuksesta, minkä tuossa jo mainitsin, niin yksi suuri syy sille, miksi imettävät vanhemmat palaa nykyään aiempaa aikaisemmin töihin, niin on juurikin tämä perhevapaa-uudistus. Eli tämä on pari vuotta sitten astunut voimaan. Uudistuksen tavoitteena on jakaa niitä perhevapaita tasaisemmin vanhempien kesken. Ja sitä on tilastojen mukaan alkanut tapahtua jo, eli käytännössä synnyttävät vanhemmat palaa jonkin verran aikaisemmin töihin, ei-synnyttävät vanhemmat jää sitten lapsen kanssa pidemmäksi aikaa kotiin. Mä voisin tässä kohtaa vaihtaa tänne seuraavalle slaidille ja näyttää tämmöisen kuvan, joka ihan kivasti tiivistää, että mitä nyt on oikeastaan sit tapahtunut tämän perhevapaa-uudistuksen myötä. Eli perhevapaa-uudistuksessa on lähtökohtana se, että ne perhevapaat jaetaan tosiaan tasan vanhempien kesken, että tässä ei enää ole olemassa semmoista pidempää äitiysvapaata ja lyhyttä isyysvapaata, että nämä termitkin on muuttunut, että puhutaan raskausrahasta ja puhutaan vanhempainrahasta. Ja tosiaan sille synnyttävälle vanhemmalle on tämä oma 40 päivän raskausraha, ja sen jälkeen sitten nämä vanhempainvapaat jaetaan tasan, jos siinä perheessä on 2 vanhempaa. Eli 2 vanhemman perheessä kumpikin vanhempi saa sen oman 160 päivän vanhempainvapaa kiintiön. Ja siitä on mahdollista sitten halutessaan siirtää maksimissaan toi 63 päivää toiselle vanhemmalle, mutta että lähtökohta on niin kuin se tasajako. Ja kyllä tämä perhevapaa-uudistus on todella lisännyt sitä ei-synnyttävien vanhempien vanhempainvapaa käyttöä. Muistan, että viimeisin tilasto taisi olla, että 16% vanhempainrahapäivistä maksettiin ei-synnyttäville vanhemmille, ja se trendi on koko ajan ylöspäin, että kyllä ne isät yhä enemmän sitten perhevapaalle nykyään jää. Ja sitten mä haluan mainita semmoisen toisen hienon uudistuksen, mikä tässä perhevapaa-uudistuksen yhteydessä tehtiin, ja se on siis tämä osittainen vanhempainvapaa. Se ei nyt näy tässä kuvalla, mutta että sen käyttöä on joustavoitettu nyt tässä uudessa järjestelmässä. Eli osittainen vanhempainvapaa tarkoittaa sitä, että vanhempi on osittain perhevapaalla ja osittain sitten käy töissä. Ja silloin päivittäinen työaika voi olla korkeintaan se 5 tuntia, ja vanhempainrahan saa silloin puolikkaana, jos tekee maksen 5 tuntia päivässä töitä. Ja myöskin tämän osittaisen vanhempainvapaan suosio on nyt kasvanut perhevapaa-uudistuksen myötä, eli vanhemmat yhä enemmän sitten yhdistää perhevapaita ja työntekoa, ja se voi tarkoittaa sitä, että siellä on vielä, tässä saattaa olla aika pienikin vauva sitten siellä kotona, jonka kanssa sitten tehdään osa-aikatyötä. Mutta mennään eteenpäin. Tuuli, Annika, jatka sä tästä. Kiitos, mennään vaan. Tuossa Susanna äsken sen mainitsikin, että yhä useammissa perheissä imetys saattaa olla ajankohtaista silloin, kun vanhempi palaa sinne työelämään. Niin tässä on, että kuinka moni perhevapaalta palaava oikeastaan imettää, niin jos ajatellaan, niin vuoden ikää lähestyvistä vauvoista jopa noin 60% on tällä hetkellä imetettyjä, ja imetysluvut on ollut ikään kuin vuoden ikää lähestyvien vauvojen imetysluvut on ollut kasvusuuntaisia
Ja mikä on myös yleistynyt tosi paljon, niin imetys jatkuu usein myös vielä vauvavuoden jälkeen, eli näitä taaperoikäisiä tai vanhempiakin lapsia edelleen imetetään. Eli se on yllättävänkin iso prosentti, joka on näitä vanhempia, jotka tosiaan imettää vielä siinä vaiheessa, kun sitten palaavat työelämään. Ja perhevapaa-uudistuksen myötä sitten myös näiden pienten vauvojen imettyvät vanhemmat on työelämässä yhä yleisempi näky. Hypätään vaan sinne. Eli siihen imetyksen jatkumiseen myös sitten tarvitaan aika paljon tukea. Eli imetys lähtökohtaisesti on vanhemmille tosi tärkeä asia. Sitä, kun heitä kysytään, niin he usein sen kyllä ilmoittaa sellaiseksi heille itselleen hyvin tärkeäksi asiaksi. Usein se voi sitten imetyksen jatkuessa tulla yhä tärkeämmäksi. Sitä ei välttämättä raskausaikana olisi vielä ajatellutkaan, miten merkityksellistä se on. Ja töihin palaaminen helpottuu silloin, kun on tiedossa, että imetys ja työnteko on helppo yhdistää, tai se perhe-elämä ja työelämä on sujuva yhdistää, että se tosiaan esteet sille, että jos tuntuu hankalalta imetyksen jatkaminen töihin paluun yhteydessä, niin se voi todella hidastaa, vaikeuttaa sitä töihin paluuta, olla hyvinkin merkittävä tekijä sille, miksi vanhempi sitten työelämään ei ehkä palaa siinä vaiheessa, kun hän olisi halunnut sen muuten tehdä. Ja sitten mikä voi haitata ylipäätään sen imetyksen jatkumista, niin ihan se pelko siitä, että imetykseen suhtaudutaan työpaikalla negatiivisesti. Että voi olla just niin, että esimerkiksi lopetetaan imetys, vaikka olisi ollut toiveessa vielä jatkaa, tai sitten just se työhön paluu voi hidastua. Voi olla, että muuten ihmisillä on paljon tällaista siihen liittyvää ahdistusta, ja varsinkin sitten kun puhutaan tai heron imetyksestä, niin vanhemmat on usein aika monessakin tilanteessa jännittää sitä, että kuinka tähän suhtaudutaan, niin sellainen avoimen, positiivinen, kannustava suhtautuminen siihen imetykseen on tosi tärkeää, ja se on sellainen asia, minkä vanhemmat myös muistaa, että kun joku on suhtautunut positiivisesti, kannustavasti siihen heidän imetykseen. Joo, haluttiin nostaa tähän myös tämmöinen tasa-arvo-näkökulma. Mun mielestä tämä on tämmöinen ehdottoman tärkeä näkökulma myös imetykseen, eli se, että nähdään se imetyksen mahdollistaminen myös niin kuin tasa-arvokysymyksenä. Eli työnantajallahan on se velvoite edistää työpaikalla tasa-arvoa, ja kyllä tämä imetyksen tukeminen voidaan nähdä myös osana näitä tasa-arvotekoja, mitä työnantaja tekee. Ja mä ajattelin, että tähän liittyy ainakin kaksi semmoista näkökulmaa, mitkä haluaisin nostaa esiin. Eli ensinnäkin se, että kun puhutaan siitä imetyksen ja töiden yhdistämisestä, niin siinä on mun mielestä kyse niin kuin naisten mahdollisuuksista osallistua täysipainoisesti työelämään. Et siitä, että vaikka kotona on pieni lapsi, joka vielä nauttii äitinsä rinnasta sitä ravintoa, niin on mahdollista halutessaan myös osallistua omalla panoksellaan työelämään. Ja toiseksi tasa-arvoon liittyen, niin haluan nostaa tähän näkyviin tämmöisen kuvan. Me kysyttiin MIBissä viime vuonna, meillä oli semmoinen 1700 suomalaista vanhempaa, joka vastasi meidän kyselyyn, ja kysyttiin heiltä, että mitkä on semmoisia asioita, jotka mahdollistaa tai toisaalta estää sitä, että vanhemmat jakaisivat näitä perhevapaita tasaisesti niin kuin vanhempien kesken. Ja niistä vanhemmista, jotka tässä kyselyssä ilmoitti, että eivät jaa perhevapaita tasan, niin noin joka kolmas mainitsi sen imetyksen tai muut niin sanotusti biologiset syyksi sille, että miksi niitä vapaita ei jaeta tasan. Ja näissä kyselyn avovastauksissa niin nostettiin aika paljon esille sitä, että jos tätä imetystä ja töiden tekoa olisi helpommin mahdollista yhdistää, niin silloin myös perhevapailta voitaisiin jakaa puolison kanssa tasaisemmin. Eli tavallaan mahdollistamalla sitä imetyksen ja töiden yhdistämistä, niin työnantaja voi myös tukea sitten tätä perhevapaiden tasa-arvoisempaa jakautumista vanhempien kesken. Ja se on myös sellainen teko, jolla voi tasa-arvoa edistää. No sitten, miksi imetysmyönteisyys siellä työpaikalla oikeastaan on kannattavaa, niin tässä on aika montakin sellaista asiaa, jotka on kyllä tosi merkityksellisiä, että miten työnantaja itse hyötyy siitä, kun imettävä vanhempi edelleen imettää. Eli nämä hyödyt
hyvin niin ehkä taloudelliset hyödyt merkittävimmin konkretisoituu sen kautta, että imetetyt lapset sairastaa vähemmän, he sairastaa lievemmin. Eli imetyksen jatkuminen silloin, kun lapsi esimerkiksi aloittaa varhaiskasvatuksessa tai ylipäätään silloin, kun vanhempi palaa työelämään, vaikka lapsi jäisikin toisen vanhemman kanssa kotiin vielä, niin se imetyksen jatkuminen on sellainen merkittävä asia, joka vähentää näitä pikkulasten tosi yleisiä infektiosairauksia tai lieventää niitä. Eli imettävät vanhemmat silloin on vähemmän tosiaan kotona hoitamassa näitä sairaita lapsia. He itsekin sairastaa vähemmän ja tulee sitten vähemmän näitä sijaisjärjestelyitä poissaoloihin tällaiseen liittyvää työtä sinne työnantajalle. Eli siinä säästetään aikaa ja rahaa tosi paljon, mutta sen lisäksi, että imetetyt lapset sillä hetkellä sairastaa vähemmän näitä infektiotauteja, niin lisäksi se pitkä imetys suojaa myös sen imettävän vanhemman omaa terveyttä aika paljonkin. Esimerkiksi Suomessa naisten kaikkein yleisin syöpä on rintasyöpä, noin 5000 tapausta vuodessa. Siitä voi tulla jopa yli vuoden mittainen poissaolo työpaikalta. Sairauspoissaolo voi olla jopa koko loppuelämän mittaisia pysyviä vaikutuksia, eli siellä voi olla hyvin pitkäaikaiset merkittävät vaikutukset siihen, kuinka henkilö pystyy esimerkiksi tekemään töitä, jos hän sattuu sairastumaan rintasyöpään. Niin imetys on sellainen hyvin merkittävä tapa, jolla voidaan vähentää rintasyöpään sairastumista. Siinä jokainen imetysvuosi vähentää 4% riskiä sairastua, ja se jatkuu niin kauan kuin imetys jatkuu. Eli tosiaan työnantaja kyllä tosi paljon hyötyy siitä, jos imettävä vanhempi on imettänyt pitkään, koska hän on sitten terveempi ja tosiaan sen myötä pidempään työelämässä mukana. Tämän rintasyövän lisäksi esimerkiksi just vaikka kakkostyypin diabetes tai lihavuuteen liittyvät monet erilaiset terveysongelmat vähenee tosi paljon. Eli tässä on hyvin merkittävä sen aikuisväestön terveyden kannalta oleva asia, joka sitten työnantajalle näkyy säästöinä, kun työntekijä on terveempi. Eli siellä tosiaan tämä on sellainen aika keskeinen tapa, joka kyllä hyödyttää työnantajaa taloudellisesti, kun se imetys siellä jatkuu. Mutta sitten muitakin hyötyjä on, eli työmarkkinoilla tällä hetkellä jossain määrin kyllä kilpaillaan osaajista. Että vähän riippuu tietysti alasta, että onko enemmän työntekijän vai työnantajan markkinat niin sanotusti siinä, kun etsitään, mutta kyllä tällä hetkellä osaajista on monessa paikassa pulaa, ja se uuden työntekijän perehdyttäminen sinne työyhteisöön niin on aika kallista. Se ei ole kovinkaan kannattavaa, jos työntekijä vaihtuu usein, vaan se olisi mukavaa, että saataisiin pidettyä osaajista kiinni ja sitä kautta saataisiin kehitettyä sitä työyhteisöä ja säästöjä sinne, niin tällainen perhemyönteisyys, perheystävällisyys kyllä houkuttelee ja sitouttaa osaajia. Ja sitten kun tämä sujuva perheen ja työnteon yhteensovittaminen on tärkeää, niin se on myös sit just tällainen asia, joka lisää paljon sitä ihmisten työtyytyväisyyttä, sitoutumista sinne työhön. Ja tämä perheystävällisyys, sellainen aito, konkreettinen perheystävällisyys, niin on kyllä sellainen asia, jolla pystyy sitä omaa työnantajabrändiä nostamaan sellaiseksi, että työntekijät kiinnostuu ja haluaa tulla tähän yritykseen töihin. Se on juuri näin, ja mä nopeasti kommentoin tähän väliin. Meillä on siis MIPissä tällä viikolla startannut tämmöinen perhevapaamyönteinen työpaikka-kampanja, ja me siinä sen yhteydessä nostetaan esiin ja palkitaan tämmöisiä erityisen perhevapaamyönteisiä edistyksellisiä työpaikkoja, ja me ollaan saatu kyllä tosi paljon kommentteja siitä, että oi, tonne mäkin haluan töihin, että kuulostaapa tosi hyvältä. Eli jotenkin niin kuin mun mielestä todistaa just sitä, että kyllä se, että jos panostaa siihen perhemyönteiseen ja panostaa siihen hyvään työntekijäkokemukseen myöskin niin kuin se imetyksen osalta, niin kyllä se kehittää sitä positiivista työnantajakuvaa ja totta kai myös se niin kuin nykyisten työntekijöiden sitouttamisessa auttaa ja se on sitä heistä välittämistä. Sitten on tämä käytännön vinkkejä siihen, kuinka työpaikasta voi tehdä yhä perheystävällisemmän. Käydäänpä katsomassa, mitä täältä meiltä löytyy. Eli minkälainen työpaikka tukee sitä imetyksen jatkumista, niin sellainen myönteinen suhtautuminen siihen imetykseen, imettävään työntekijään, niin se on yksi sellainen hyvin keskeinen asia, joka edistää sitä, että työntekijöiden on helppo jatkaa imetystä vielä sitten, kun he sinne työelämään palaavat. Ja työpaikalla se, että mahdollistetaan se imetys- tai pumppaustaukojen pitäminen, sehän riippuen lapsen iästä, niin voi olla, että jos esimerkiksi vanhempi palaa, kun lapsi on yli puolen vuoden ikäinen, niin se saattaa olla
yksi ylimääräinen tauko, tai se saattaa olla siinä ruokatauon yhteydessä 5 minuuttia lisää aikaa siihen maidon pumppaamiseen, että se ei suinkaan tarkoita sitä, että työnantaja olisi, tai niin työntekijä olisi jatkuvasti tauolla, tai jotenkin se työn tekeminen olisi sellaista vajaampaa, vaan se on oikeastaan aika pieninkin järjestelyn, aika helposti järjestettävissä se imetys- tai pumppaustaukojen pitäminen. Ja jos työntekijä pumppaa siellä työpaikalla maitoa, niin siihen tarvitaan tietysti sopiva tila. Ja tästä puhutaan kohta vielä vähän lisää, mutta se on kyllä hyvin moneen työpaikkaan aika helppokin järjestää sellainen rauhallinen tila, missä se vauvan imetys tai maidon pumppaaminen onnistuisi hyvin. Ja sitten tarvitaan jonkinlainen maidon säilytysmahdollisuus myös, mutta tällaiset asiat, kun on siellä kohdallaan, niin silloin imetys tai pumppaus siinä työnteon lomassa onnistuu aika sujuvasti ja silloin imetyksen jatkuminen helpottuu kyllä. Tässä oli vielä tästä sopivasta tilasta hiukan tarkemmin, eli sen tila, tästä on ihan tutkittukin, että kun on sellainen viihtyisä tila, niin se vähentää sitä stressiä, lisää työhyvinvointia, lisää kokemusta siitä, että organisaatiolta saadaan tukea tähän työntekijälle tärkeään asiaan, mikä taas sitten parantaa tosi paljon just tosiaan työhyvinvointia, lisää sitä sitoutumista siihen nimenomaan tähän työpaikkaan. Ja niin kuin sanoin, että se on tosi monenlaiseen ympäristöön helppo järjestää, että usein on olemassa esimerkiksi jonkunlainen taukotila. Jos tilat on rajalliset, niin ihan vaikka taukotilaan sermillä rajaten on mahdollista saada sellainen mukava, rauhallinen nurkkaus, jossa tarvitaan ainakin tuoli, jonkunlainen laskutila niille pumppausvälineille. Pistorasia on sellainen oleellinen, jos pumpataan maitoa. Ja lisäksi sitten saataville jääkaappi, missä sen maidon voi säilyttää. Mutta että sitten jos tiloja on enemmän käytettävissä, niin toki tähän imetykselle tai pumppaamiselle voi varata sellaisen isommankin tilan, jota sitten voi vielä lisäksi sisustaa esimerkiksi tyynyjen valaistuksen avulla niin, että saadaan yhä lisää viihtyvyyttä sinne tilaan. Ja yksityisyys on tässä myös sellainen tärkeä asia, että jos on tila, jonka voi vaikka lukita, niin se olisi hyvä. Tai sitten jos ollaan samassa taukotilassa, niin sellainen selkeä sermi, jolla rajataan niin, että on sellainen rauha imettää tai pumpata. Eli tällaiset tekijät, meillä on tuossa seuraavassa diassa pieni esimerkkikuva siitä, että minkälainen tällainen viihtyisä pumppaus- tai imetystila voisi olla, jos on sellainen työpaikka, missä on mahdollista varata vähän tällainen isompikin tila tätä imetystä tai pumppausta varten. Eli tuo oikeanpuoleinen kuva, missä on vähän enemmän sisustettu tilaa, niin se on sellainen aika mukava. Ja tokihan tällaista taukotilaa voi hyödyntää muutenkin sitten kuin pelkästään siihen imetykseen tai pumppaukseen, kun se siellä työpaikalla ei kyllä välttämättä kovinkaan paljon aikaa vie. Ja Susanna jatkaa tästä sitten eteenpäin taas. Joo. Eli miten työnantaja voi sitten käytännössä lisätä sitä imetysmyönteisyyttä, miten sitä omaa toimintaa voisi kehittää? Mä ehkä lähtisin siitä, että tavallaan siitä puheeksi ottamisesta. Et moni työntekijä saattaa ehkä itsekin ottaa esille, että hei, mä oon palaamassa töihin ja imetän vielä, että mitäs voitaisiin tehdä, mutta et aina ei välttämättä kuitenkaan ole näin. Et se voi olla vähän semmoinen arkakin asia, mistä ei ole välttämättä niin helppo puhua, ja sen takia mä ajattelen, että olisi työnantajan hyvä olla valmistautunut siihen, että sitten kun tulee se ensimmäinen tapaus, se ensimmäinen tyyppi, joka haluaa yhdistää imetystä ja töiden tekemistä, niin että siellä työpaikalla ollaan valmiita siihen. Ja valmistautumista on just se tilan varaaminen, mistä tuossa äsken kuultiin, ja ne etätyökäytänteiden, osa-aikatyökäytänteiden pohtiminen, mutta että myöskin niin kuin se, että pohtii etukäteen, että miten sen imettävän vanhemman kohtaa, missä kohtaa on luontevaa puhua, ottaa puheeksi se imetys. Eli kyllä mä niin kuin suosittelen lisäämään imetyksen puheenaiheeksi ainakin semmoiseen keskustelupohjaan tai kysymyspatteristoon, jos semmoinen on olemassa, joka kaivetaan esiin sit siinä kohtaa, kun se työntekijä palaa takaisin sieltä perhevapaalta. Ja siinä kohtaa voi ihan rohkeasti kysyä, että no onko jotain tarpeita imetyksen suhteen. Ei tarvitse edes kysyä suoraan, että no imetätkö vielä, vaan kysyy ihan vaan, että onko jotain, mitä meidän pitäisi ottaa tämän imetyksen osalta huomioon. Ja sitten joko joo tai ei.
Ja ehkä jopa niin kuin ennen siinä perhevapaalle jäämistä, niin voi olla hyvä mainita, että hei, että jos perhevapaan aikana jossain kohtaa mietit sitä töihin paluuta ja pohdit sitä, että onnistuuko se imetyksen ja töiden yhdistäminen, niin kyllä onnistuu. Että meillä on tämmöisiä ja tämmöisiä käytänteitä, että jos tulee semmoinen tilanne, niin tiedät että meillä kyllä tuetaan. Kyllä, ja se nimenomaan kannattaa ehkä just ottaa puheeksi jo silloin odotusaikana ja ennen kuin vanhempi tekee niitä päätöksiä perhevapaista. Että se on ehdottomasti sellainen, just mitä Susanna sanoikin, niin tosi hyvä hetki ottaa se asia ekan kerran puheeksi ja sitten palata siihen uudestaan. Ja tuossa oli hirmu hyvin Susannalta muotoiltu se, että kannattaa just kysyä sitä, että ei niinkään, että vieläkö imetät, vaan just, että tähän muotoilla toisin se asia. Juuri näin. Ja sitten on tietysti tämmöiset niin kuin ihan perusjoustavat käytänteet, kuten se etätyömahdollisuus tai jousto sinne työaikoihin. Et ne saattaa tosi monelle olla jopa ihan niin kuin tosi riittäviä asioita sille, että se imetys onnistuu, että on mahdollista tehdä etänä, jos vaikka puoliso hoitaa lasta kotona, tai että on mahdollista vaikka pitää vähän pidempää lounastaukoa, että jos vaikka lapsenhoitaja tuo sitten lasta sitten imetettäväksi työpaikoille. Että ne voi olla niin kuin tosi pieniä juttuja, että millä saadaan se homma sitten onnistumaan. Mutta sitten varsinkin, että jos siihen työhön kuuluu paljon sit semmoista niin kuin aikaan ja paikkaan sidottua tehtävää, niin silloin voi olla hyvä varmistaa, että on myös sit siinä työpäivän aikana mahdollista just niihin imetys- ja pumppaustaukoihin. Että vaikka sitten ihan pari kertaa päivässä, niin kuin Tuuli Annika tuossa sanoi, että ei se tarkoita sitä, että sitten niin kuin ihan jatkuvasti oltaisiin siellä tauolla, vaan nämä on aika pieniä juttuja sitten kuitenkin loppuviimeksi. Kyllä. Tai sitten niin kuin mahdollisuus vaikka hetkeksi karsii, jos on työmatkoja, tai mahdollisuus sitten tuoda vaikka sitä vauvaa työpaikalle tai sinne työmatkalle mukaan tarpeen mukaan. Kyllä vaan, ja tosiaan tähän vielä just voisin lisätä, mitä Susannakin sanoi tuossa, niin että erityisesti jos on yli puolen vuoden ikäinen vauva kyseessä, niin se rinnat ja imetyshän mukautuu hirmu hyvin siihen työelämän rytmiin. Et esimerkiksi voi olla, että vaikka ensimmäisen parin viikon aikana työntekijän on hyvä pumpata vähän tiheämmin alkuun, ettei hänelle tule rintatulehdusta siitä, kun yllättäen tuleekin tosi pitkiä imetystaukoja. Mutta sitten kun se työ jatkuu, niin keho sopeutuu siihen niin, että se pumppaamisen tarve usein vähenee siellä työpaikalla. Ja voi olla, että esimerkiksi riittääkin, että hän imettää kotona ollessaan ja työaikana ne rinnat ei tuota niin paljon maitoa, vaan se maidon tuotanto ajoittuu enemmän sinne kotona oloaikaan. Eli se voi olla just, että siinä alkuun enemmän ja niihin taukoihin ja sitten kun menee hetki eteenpäin, niin sitten se imetys on sopeutunut siihen uuteen rytmiin ja siinä taas sitten arki muuttuu. Kyllä, meidän kehot on aika taitavia ja sopeutuvia ja vauvat myös. Ja ehkä niin kuin tai jotenkin mä ajattelen, että tärkeintä on niin kuin käydä semmoista avointa keskustelua ja kysyä työntekijöiltä niistä hänen tarpeistaan, pohtia yhdessä niitä ratkaisuja, että mun mielestä sulla ei tarvitse työnantajana olla välttämättä niin kuin heti semmoista valmiita vastauksia tai jotain suoria neuvoja, että no näin sun kannattaa tehdä, vaan työntekijällä saattaa itselläänkin olla tosi hyviä ehdotuksia, että hei, tämmöinen sopisi mulle ja tämmöinen auttaisi mua tässä tilanteessa, että semmoinen avoin keskustelu ja kuuntelu, niin sillä pääsee tosi pitkälle. Ja mä olin muistaakseni tänne seuraavalle slaidille laittanut sit vielä niin kuin tästä vuorovaikutuksesta. Kyllä se, niin kuin se imetysmyönteisyys, niin se on ennen kaikkea semmoinen vuorovaikutuskysymys, se on niin kuin kohtaamiskysymys. Ja jotenkin sen niin kuin imetysmyönteisen kulttuurin luominen lähtee liikkeelle siitä, että miten me niitä ihmisiä kohdataan. Et silloin kun me ollaan heidän kanssa tekemisissä, niin semmoinen hidas, empaattinen, läsnä oleva kuunteleminen, että ollaan siinä hetkessä ja kohdataan se ihminen ja oikeasti aktiivisesti kuunnellaan, että mitä hänellä on sanottavaa, minkälaisia tarpeita, minkälaisia toiveita ja niin kuin havainnoidaan sitä, että miten hän reagoi. Huomataanko jossain kohtaa, että no nyt vähän jännitty, että tämä oli selkeästi niin kuin tämmöinen vähän arempi tai herkempi aihe, että pitäisikö meidän tästä ehkä vielä keskustella vielä. Ja sitten ehkä että ei tarvi olla niitä, ei tarvi neuvoa, että jotenkin semmoinen avoin keskustelu ja niin kuin uteliaisuus, avoimet kysymykset, niin niillä pääsee pitkälle.
Ja tietysti semmoinen niin kuin kehuva, kannustava, kiittävä, positiivinen vuorovaikutus, että hei, onpa ihanaa, että olet palaamassa meille töihin ja onpa hienoa, että vielä imetät, että kyllä me ihan varmasti löydetään ratkaisut tähän tilanteeseen, niin semmoisella pääsee kyllä jo tosi pitkälle. Hyvä. Hei, meillä olisi seuraavaksi sitten tulossa tämmöinen ihan käytännön esimerkki. Heidi voisi ottaa mikkiä sieltä auki seuraavaksi ja kertoa vähän imetyksen tuen käytänteistä. Joo, tervehdys taas kaikille. Eli imetyksen tuki on imetys- ja perhemyönteinen työpaikka, ja me tästä aina pyritään viestimään myöskin ulospäin meiltä. Esimerkiksi kun meillä on työpaikkoja avoinna, niin me tuodaan jo siinä kohtaa sitten rekrytointi-ilmoituksissa esille ihan sitä, että me toivotaan hakijoita ihan kaikenlaisilla taustoilla ja kannustetaan myös siihen, että meille kannattaa hakea töihin myöskin perheelliset. Ja tämä sitten näkyy myöskin meillä työnhakijoissa kyllä, että meille hakee aika paljon töihin ihmisiä, kenellä on sitten kotona lapsia ja aika pieniäkin lapsia. Eli tämmöisestä viestinnästä näyttää ihmiset sitten myöskin rohkaistuvan siihen, että kannattaa hakea. Eli työpaikka todennäköisesti tulee hyväksymään sen minun perhetilanteeni. Meillä on tällä hetkellä 7 työntekijää yhteensä. Toki aina sitten työntekijöiden perhetilanteet vaihtelee ja voi olla eri-ikäisiä lapsia. Ja meillä ei sitä rajata, että minkä ikäinen lapsi täytyy olla kyseessä, että milloinka sovelletaan näitä perheystävällisiä käytäntöjä, vaan ne on sitten kaikille olemassa ne perhemyönteiset käytännöt. Näitä voidaan sitten toteuttaa vähän yksilöllisesti ja kuunnellen ja huomioiden sitten eri työntekijöiden tarpeita ja toiveita. Ne toiveet ja tarpeet on usein ihan todella pieniä. Ja hyvin tämmöisillä arkisilla pienillä joustoilla ja muutoksilla voidaan usein sitten aika paljonkin helpottaa sitä, että se työn ja perhe-elämän yhteensovittaminen sujuu sitten työntekijän kokemuksen mukaan paremmin ja työpaikalla se ei aiheuta mitään erityisiä haasteita tai pulmia. Ja meillä on käytössä liukuva työaika. Sen puitteissa työntekijät pystyy sitten sovittelemaan ja säätelemään niitä omia menojansa, jos on vaikka lapsen asioihin liittyvää ihan mitä vaan tarvetta hoitaa, niin liukuvan työajan puitteissa on suhteellisen helppo sovitella sitä omaa työaikaansa, painottaa joko sitten aamuun tai iltaan. Meilläkin kyllä on sovittu, että suurin osa meidän työajasta kuitenkin painottuu siihen 9:00–3:00 välille, eli se on sillä tavalla yhtenäistä, mutta siinä on se liukuva jousto, jonka avulla sitten pystyy helpommin myös järjestämään vaikka sellaisia mahdollisia kesken päivän poissaoloja työstä ja jatkamaan sitten ilman mitään jokaisesta kerrasta erikseen sopimista ja ikään kuin luvan kysymistä kaikkeen, niin pystyy itse säätelemään ja sovittelemaan sitä työaikaa. Ja tämä toimii kyllä tosi hienosti ja se kulttuuri lähtee pyörimään hyvin, kun se on vaan sanotettu ja kerrottu aina, että tavallaan miten se liukuva työaika toimii, niin se on kyllä hyvin käyttökelpoinen tämmöisissä tapauksissa. Meillä voidaan sopia myöskin osa-aikatyöstä, ja tämmöinen voi olla tosiaan aika hyvä ratkaisu, niin kuin aikaisemmin tuossa jo kuultiin ja puhuttiin, niin vaikka justiin töihin palatessa ja kotona, jos on pieni lapsi esimerkiksi, niin se, että tekee jonkin aikaa vaikka sitten 80% työaikaa esimerkiksi. Etätyötä pystyy meillä tekemään melko hyvin. Me tehdään paljon sellaista tietokoneen äärestä työtä, asiantuntijatyötä myöskin tehdään. On meillä jonkin verran myös sitä liikkuvaa työtä, eli ollaan tapahtumissa ja ollaan esillä esittelemässä toimintaa ja liikutaan vapaaehtoisten parissa ja niin edespäin, mutta yleensä myös nämä pystytään hyvin sovittelemaan, koska on tosiaan se 7 tekijää, niin vähän sitten vaihtelee, että jos jollekin on hankalaa lähteä liikkumaan, niin sitten joku toinen voi sitten mahdollisesti ottaa siitä tilanteesta koppia, jollekka se liikkuminen sitten esimerkiksi sopii paremmin ja pystyy sinne sitten lähtemään.
Tämä toimii niin kuin molempaan suuntaan tämä jousto, niin se luo semmoisen mukavan kulttuurin, mutta se vaatii myös sitä, että sitä asiaa pidetään esillä. Eli se, että vaikka tietysti meidän niin kuin työpaikan toimintakenttään voisi ajatella, että siihen varmaan luontaisesti istuu tämä perhemyönteisyys, ja niin se varmasti onkin, mutta mä ajattelen, että se ei kuitenkaan ole itsestäänselvyys, että kaikki työntekijät ikään kuin automaattisesti osaisi olettaa, että se perhemyönteisyys toteutuu ikään kuin itsestään, vaan kyllähän näistä asioista täytyy sopia ja täytyy niin kuin kertoa ja rohkaista ja kertoa, mikä on mahdollista, että sitten työntekijät pystyy myöskin niin kuin omalta kohdaltaan ottaa käyttöön niitä perhemyönteisyyteen liittyviä käytäntöjä ja hyödyntää niitä joustoja. Eli mä ajattelen, että kaikkia täytyy ikään kuin rohkaista siihen yhdessä pitää sitä asiaa puheissa, että meillä on mahdollista se, että me tuetaan sitä työn ja perheen yhteensovittamista. Eli pidetään asiaa säännöllisesti esillä ja tuodaan se myöskin niin kuin kaikkien yhteiseksi käytännöksi. Ja myös heille, joilla on vaikka isompia lapsia, niin pidetään sitä puheissa esillä, että se on arvokasta ja se on hyvin toivottavaa ja sopivaa, että saadaan niin kuin se työ ja perhe-elämä hyvin siinä yhteensovitettua. Meillä otetaan työntekijöitä mukaan siihen suunnitteluun. Me ollaan pidetty välillä sellaisia yhteisiä keskusteluhetkiä, missä me ollaan puhuttu näistä meidän käytännöistä, eli minkälaisia ne on. Ja toiveita voi aina kuulla. Tietysti ihan kaiken toteuttaminen ei välttämättä ole aina mahdollista, mutta se, että puhutaan niin kuin avoimesti ja otetaan niitä toiveita vastaan ja kuullaan ja sitten oikeasti myöskin reagoidaan niihin asioihin, mitä on mahdollista toteuttaa, niin se on sellaista konkreettista perhemyönteisyyden toteuttamista, mitä sitten voidaan tehdä. Eli nämä on monesti hyvin pieniä asioita. Tietysti meillä imetysmyönteisenä työpaikkana imetys- ja pumppaustauot olisivat mahdollisia kaikille työntekijöille. Ja sanon sen takia, että olisivat, koska tietysti aina ei työntekijöillä ole sen ikäisiä lapsia, mutta se on meillä viestittynä ja lukee muun muassa meidän nettisivuilla, kun puhutaan minkälainen työpaikka on imetyksen tuki. Eli se niin kuin virallisesti on vahvistettu ja siitä viestitään. Ja niin kuin tuossa Tuuli-Annikakin mainitsi, niin sehän ei tosiaan tarkoita se pumppauksen tai imetyksen mahdollistaminen työpaikalla, että työntekijältä menisi välttämättä yhtään sen enempää sitä aikaa välttämättä siihen kuin missään muillakaan tauoilla. Että se on monesti tosi pieni ajallinen panostus, mikä siihen menee. Se voi olla tosiaan se 5 minuuttia jonkun ruokatauon yhteydessä, taikka sitten kun on liukuvaa työaikaa tai muita työaikajoustoja, niin työntekijä voi sitten itse sovitella, että jos hän haluaa pitää vaikka pidemmän ruokatauon ja jatkaa sitten vaikkapa 10 minuutilla tai vartilla työtä jossain toisessa hetkessä, milloin hänelle on sitten sopivampi ja rauhallisempi hetki. Eli kaikkia kannustan miettimään, minkälaisia pieniä konkreettisia tekoja voidaan siellä omalla työpaikalla toteuttaa ja kehittämään sitä imetysmyönteistä ja perhemyönteistä työpaikkaa. Laitetaanko seuraava dia? Saanko mä kommentoida ihan nopeasti, kun mun mielestä sä nostit jo jotenkin niin kuin tosi tärkeän asian esiin, että minkä haluan nostaa vielä tässä uudestaan, niin jotenkin toi käytänteistä viestiminen. Että työpaikoilla joskus on niin kuin ihan superhyviä käytänteitä olemassa, mutta sitten niistä ei vaan niin kuin viestitä missään kenellekään, tai sitten ne on jossain niin kuin intran uumenissa. Et just se, että niin kuin puhutaan ääneen ja puhutaan niin kuin oikeissa kohtaa ja niin kuin viestitään riittävästi niistä meidän hyvistä käytänteistä, niin mun mielestä siitä ei voi ikinä muistuttaa liikaa, että usein jotenkin törmää siihen, että no, meillähän on tosi paljon kaikkia hyviä käytänteitä, mutta sitten työntekijöiltä tuleekin palautetta, että onko meillä tämmöistäkin, että en ole koskaan kuullutkaan tästä. Niin musta toi on tosi tärkeä muistutus, että kerrotaan. Just teillä on nettisivuilla jo kerrottu tästä ja semmoisissa paikoissa, että mistä henkilöstö niistä parhaiten sen tiedon saa, niin muistetaan tiedottaa.
Kyllä, ja tosiaan vaikka työpaikkailmoitukseen voi hyvin linkata, jos sitten yrityksen sivuilla on kerrottu, että minkälainen me olemme työpaikkana, että jos sinne haluaa niin kuin sanottaa sitä ihan käytännössä, mitä se on, että onko ne imetystauot mahdollisia, onko mahdollisuus tarvittaessa sopia työaikajoustoista, niin pystyy vaikka linkkaamaan työpaikkailmoitukset. Ihmiset voi käydä etukäteen vähän varmistelemassa ja katsomassa, että voisinko lähteä tähän työhön, että pystynkö nyt niin kuin sovittamaan nykyistä elämäntilannettani siihen. Se voi kuitenkin tosiaan tarkoittaa niin monenlaista asiaa, se voidaan mieltää niin monenlaisena, että olemme perhemyönteisiä, mutta mitä se sitten käytännössä on, niin totta kai sitten vähän vaihtelee siitä, että minkälainen työpaikka ja minkälaiset käytännöt siellä sitten on arjessa. Just näin. Joo, otetaan vaan hei tosiaan seuraavaa diaa. Mä tässä vinkkaan nyt 2 oppaasta. Eli imetysmyönteinen työpaikka on opas työnantajille. Löytyy tuolta imetys.fi kautta työ kautta työpaikka. Laitan kohta tuonne chattiin myöskin linkin tästä. Eli tämä Matersin Business-järjestön ja imetyksen tuen kanssa tehty opas viime vuoden puolella, aika tuore opas. Tämä on semmoinen helposti luettavissa oleva, käytännönläheinen, vinkkipainotteinen opas siihen, miten voi imetysmyönteistä työpaikkaa edistää. Tätä voi lämpimästi suositella kyllä ihan kaikille työnantajille. Tämä on myöskin työntekijöille aika hyvä. Täältä saa myöskin sellaisen nopean katsauksen siihen, että minkälainen se imetysmyönteinen työpaikka voisi olla, mihin suuntaan sitä voisi kehittää. Otetaan vaan Susanna seuraava. Joo. Sitten on toinen, tämä on ihan uunituore, tämmöinen tehtäväkirja, perhevapaa-myönteinen työpaikka. Tämä on Matersin Business-järjestön tekemä ja tämän nettisivuosoite laitetaan myöskin teille ihan kohta tuonne chattiin myöskin erikseen näkyviin. Eli Joo, ja kannattaa mä voin käydä nopsaan, tutustumassa. voin nopsaa kanssa tästä kertoa, että meillä on tosiaan nyt tällä viikolla ja ensi viikolla vielä menossa tämä meidän perhevapaa-myönteinen työpaikka. Viestintäkampanja kannattaa ehdottomasti kävästä tuossa meidän kampanjasivulla ja lataamassa myös tämä meidän opas, ja siellä on myös hyviä vinkkejä sitten semmoisiin perhevapaa-myönteisiin käytänteisiin, siihen, että miten miten niin kuin raskaana olevaa, perhevapaalle jäävää ja perhevapaalta töihin palaavaa työntekijää kannattaa kohdata, ja tuossa tehtäväkirjassa on tosi kivoja semmoisia valmiita keskustelupohjia esimerkiksi, että mitä voi käyttää, niin käykää ehdottomasti lataamassa ja tutustumassa näihin meidän vinkkeihin. Kyllä. Ja nyt seuraavana laitoin tuonne chatin puolelle palautelinkin. Me toivottaisiin kovasti, että te kerkeisitte tässä kohtaa käydä tuota chatista nappaamassa tuon linkin ja että kävisitte laittamassa tästä meille palautetta. Eli tämä on ihan tosi arvokasta meille, jotta me voidaan järjestää tällaisia maksuttomia webinaareja, niin se on meille erittäin tärkeää, että me saadaan myöskin palautetta ja me saadaan myös sellaista tietoa, että minkälaista vaikutusta tällaisella webinaarilla on ollut, niin tämä mahdollistaa meidän toimintaa jatkossakin. Eli meillä molemmilla järjestöillä sitten meidän rahoittaja aina kerää tätä tietoa, mitä me ollaan järjestetty ja minkälaista palautetta tästä on tullut, niin tämä mahdollistaa sitten meidän toimintaa jatkossa, että me saadaan palautetta. Eli se on meille ihan äärimmäisen tärkeää. Eli toivonkin, että te kaikki kävisitte palautetta antamassa, edes lyhyestikin. Siellä pystyy nopeasti vain myöskin rastittamaan sellaisia itselle tuntuvia sopivia vaihtoehtoja. Ja kun te olette palautetta antaneet, niin me jatketaan sitten ohjelmaa vielä eteenpäin ja mennään sitten sinne kysymys- ja keskusteluosioon. Kiitos lämpimästi jo etukäteen. Me jätetään tähän nytten 2 minuuttia aikaa palautteen täyttämiselle ja palataan sitten kohta asiaan.
Sinne voi rauhassa käydä vielä kirjoittelemassa webinaaripalautteita ja laittamassa rasteja ruutuun, mutta tähän kohtaan jo täällä rupeen vähän availemaan keskustelua pikkuhiljaa. Eli meillä on tässä vielä vartti hyvää aikaa webinaarissa ja nyt olisi tosi hyvä hetki, jos teillä on tullut mieleen jotain semmoista, mihin haluaisitte vielä kommentoida tai mitä haluaisitte meiltä puhujilta kysyä, niin nyt on tässä kohtaa mahdollista avata mikkiä tai sitten kirjoittaa sinne chatin puolelle kysymyksiä meille, niin tosi mielellään tässä vielä yhdessä vastaillaan. Hieman keskusteltiin etukäteen, että laitettaisiko tallennusta pois tässä kohtaa. Aivan, hyvä muistutus. Että jos tehdään näin, niin sitten tehdäänpä se. Joo,